Tarjoidaan kantaa pois. Ei Pekka, tehdään hyvää tänne ystävälle, voi vittu. Se pizza katoas. Mä saan antaa sut kalaa. Tuli nyt se suusi tukku. Tukalinen on taitava. Otappa 2 arvosta. Sinä. Mistä tuo tuli? Elementaalivoima on vihreä. Mikä siis vihreä? Mikä vihreä? Siis anteeksi kerran tuli. Että reference. Vihreä. Mikä on tulla? Kivi. I guess not. Aatulilla. Fuck you. Mikä Aatuli sun voima? Orjuutus. Orjuut. En osallistunut tähän keskusteluun sitten. Tuo oli jo aika lähellä minun kuukkelia. Mä kalastas. Mitä sä sanoit? Kikkeli. Mä tikkaan putista. Eikö mitä? Mä kerron oikeesti, että mun vuotetta aikuiselle se on kirossa. Aatu, sullakin on rakettirämsy. Ui! Kaikilla on raketrämsy. Buggeri. Vittu sä oot kuollut, tuli. Tammet vittu kiros. Sä oot vittu. Ei Mike Tyson hanskoja. Sieltäkin vaan spawnasta. Ei mä en diilaa tää shitin kaa tällä kertaa. Hyvä kesken meillä on ollut isot puhumiset, Liinoja. 2 tyyppiä vaan vittu miukuuta. Mä miuun. Ei vittu, sulla on vielä väärä nappi. Niin muuten siis mun isoveli aina puhuu tolla vitu äänellä, mitä mä teen justiin. Mä varmaan vetäisin jostakin vitut muistista. Äiti sanoo sille. Mä muistais. Mun No, äiti meidän kerran molemmin. sanoo mulle, että mä synnyin spesiaalina, että mulla on ylpeä siitä. No voi perä. Rakennusmateriaalit Mulla on matkaa. ylpeä siitä. Tontuma unohdin, että sulla on 7 kättä. Käsiin housu ja uuteen nousu. Ehkä se onkin vähän. Pärkele. Ai jaa, patron. Ei. Ne on mulle. Ei mitä sinun. Kyllä tiedä, koska sä käytät sitä päivittäin. En sitten. Ei mitä sinun kavereita, Tonttu vaan meidän Onko sulla kavereita. ongelmaa sen kanssa? Ei mulla ole On. kavereita. Mä oon Joo. On Pyydän todella. anteeksi. Monta kertaa mun pitää vielä pyytää anteeksi. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Miksi niitä videoita Oli sinne myy sneaky jotakin moments. hevosilla? Top sneaky. Tätä tunnen. Joo, ehkä mä menen pois täältä nyt. Tonttu, tiedätkö sitä sutta mun sisällä? Mitä? Siis ei silleen sisällä, mutta niinku... I don't know. Näytä. Jaak? Mitä? Mikä toi? Taitava. Tiedän, että toi pystyy tehdä tollasenkin. Tätä munaa. Upeekin. Mut ei se toimisto, vaan se niinku se toimisto, se iso toimisto, se niinku toimisto. Niinku toimisto. Ei, eikä se toimisto, vaan niinku se toimisto. Niinku toimisto. Ei, kun se on niinku toimisto, eikä toimisto. Ei oo mitään. Bro, niin se kuulee Se joka tuntuu, paikassa. tää äijä vähän kuuluu. Se ei tiedä minne mennä. Vitun kuuro! Älä kohta juoksette eteen tuonne sen. Ei mene vaan. Tää lähti, mitä vittu. Minne se meni? Tää ei oo normaali. Mikä vittu Sari? Golden balls. Tuo kuulostaa Clash of Clans. Luoet sulle. Mennään rulettipöydäksi. Ruletti. Joo. Ruletti. Me Ei ole... meillä on musta. Ei, tää vähän niinku sellainen lastensarja tehtäis aikuisille. Kun niinku kaikki lastensarjat päättyi siihen, että siinä sanotaan se sarjan nimi ja sit sanotaan, että me ollaan se sarja. Mut sit jos tässä tehdään sarja, niin se vois päättyä sinne, että niinku me ollaan uhkapeliaddiktio. Ei mitään. Niin. Golden. Ei tää on. Kultaiset
Ja mä melkein tuntenut, että se piikki oli siellä niinku sisässä. Niin mitä?